sylhet tytrukkuka. Tytrukkuka? Tota, avioita. Mitä? Sitä mä oon joelnut! Soittasit sieltä silmätekoon. Jota mistä Ränne? Ränne? Millinen rumaalmette? Mä ite hailu myötälasta, se sinä julkesit tiikil kuhuki minna. Lähme siis! Tiivaanurkat! Karras! Lentämme! The sun is shining through with just a clown. Mis koht see sellin on? Mä lupasin teille seikkiöstä, ja se on täpselt sen. Mis se on? Varta la Rage. Mis on la Rage? Se olet sinä, appelsini kastmes.